4 SM-kultaa, kolminkertainen liigakapin ja kaksinkertainen Suomen kapin mestari. Siinä ote 56-vuotiaan Antti Muurisen ansioluettelosta. Vaikka Muurinen on myös toistaiseksi ainoa mestarien liigassa valmentanut suomalainen, on hän vuodesta toiseen suuren kritiikin kohteena. No kyllä mä tietysti joskus ihmettelen, että toisaalta mä oon ottanut sen sillä tavalla, että mä taidan nykyvalmentajista ehkä olla tässä kaikkein kauimman aikaa, eli mulla on jo 30. vuosi tällä hetkellä menossa yhtäjaksoisesti, eli se on tietysti pitkä aika ja voi olla, että siinä ajassa, vaikka tarkoitukseni ei ole varmaan ollut tehdä yhtään vihamiestä, niin jotkut vaan on matkan varrella, sanotaan, että ei ole ainakaan tykästynyt minuun sit jostain syystä. Ehkä tämä mun iso koko tai vihainen luonne tai ruma naama on sit sellainen, mikä ei heitä innosta. Mutta mä en tiedä, Suomessakin on kaikenlaisia rasismeja, niin onko ikärasismi sitten yhtään, että en mä sille voi mitään, että mä oon jo 56-vuotias. Mä oon sanonut, että mä en ole ehkä liigan paras valmentaja, mä oon yksi innokkaimpia valmentajia. Toivottavasti mä saan valmentaa vielä ainakin 10 vuotta. Kun esimerkiksi FC Honka hävisi Mika Lehkosuon johdolla walesiläiselle amatöörijoukkueelle, potkuja Lehkosuolle ei vaadittu. Muurisen tapauksessa Suomen mestaruus ja menestys europeleissäkään ei tunnu aina riittävän. Toisaalta se on asia, mikä mua myöskin kiihottaa. Mä haluan, että joukkue, kenen kanssa mä teen töitä, on tosissaan ja meillä on selvä tavoite, päämäärä ja se innostaa myöskin minua. Toisaalta onko se sitten henkiin jäämisen edellytys, että koko ajan mun pitää saada menestystä tai en mä ota sitä sillä tavalla. Joukkue ansaitsee sen kunnia, joukkue hyvä, ilman hyvin pelaa ja yksikään valmentaa yhtään mitään. Kuusysiä, Jaroa, HJK:ta ja FC Lahtea pääsarjatasolla valmentanut Muurinen on nähnyt Suomi-futiksen monet vaiheet. 5 vuoden ajan hän vaikutti myös Suomen maajoukkueen peräsimessä. Voisin sanoa, että muutaman päivän voisin vaihtaa pois, mutta periaatteessa sen päivääkään vaihtaisi pois. Että siinä on ollut upeita urheilijoita, upeita joukkueita, upeita ihmisiä. Musta niin kuin vasta nyt alkaa tuntua, että alkaa olla sellaista tiettyä näkymistä, perspektiiviä, että ehkä toivoisin, että Suomessa olisi jotain ihmisiä, jotka haluaisi niin kuin jutella näistä asioista, että mikä Suomessa kannattaisi kehittää, mitä täällä kannattaisi tehdä, koska ei tämä suomalainen jalkapallo vielä ihan valmistua. Ne on sellaisia tunne-elämyksiä, mitä kannattaa kaikkien ajaa takaa. Kun on saanut ne joskus tunteen, niin tuntee sen, että minkä takia tätä kannattaa tehdä. Ja kun saa sellaista hyvää välillä, niin kyllä ne haukkumiset tuntuu kovin vähäisiltä ja pieniltä. Kyllä sitä niin kuin kannattaa ajaa takaa ja aina ei kannata muistella hirveän pitkään niitä menneitä, vaan aina vaan tavoitella uutta, eikä saa pysähtyä paikalle.